Verkostoissa ratkotaan rakentamisen kiertotalouden haasteita. Kiertotalous on kova juttu. Sen avulla voimme käyttää resurssejamme kestävämmin. Materiaalit säilyvät kierrossa ja niiden ominaisuudet hyödynnetään mahdollisimman hyvin. Kiertotalous on keskeinen tekijä, kun ratkotaan ilmasto- ja ympäristöhaasteita. Monta asiaa on vielä ratkaistava että rakentamisen kiertotaloudesta saadaan toimivaa ja taloudellisesti kannattavaa. Tietoa ja osaamista täytyy jakaa avoimesti eri toimijoiden välillä, esimerkiksi siitä, millaisia tarpeita ja tarjontaa eri tahoilla on ja milloin. Myös sujuvat viranomaismenettelyt auttavat kiertotalouden edistämisessä. Kiertotalouden ekosysteemissä löytyy jo tietoa, osaamista ja materiaaleja. Ekosysteemin sisällä toimivat verkostot ovat avainroolissa. Verkostot muodostuvat, kun ihmiset kohtaavat ja jakavat ajatuksiaan. Projektien ja hankkeiden lisäksi tarvitaan pysyviä rakenteita, jotka ylläpitävät vuoropuhelua ja pitävät verkostot elinvoimaisina. Yhdessä kehittämällä ja tekemällä kaikki mukana olevat oppivat ja tieto kulkee.